niinku tämmösiä sydämiä ja kaikkea muuta. Siis Eero, onko mutta, ihan? Eero, niin. Sano miltä nyt tuntuu. Mitä? Tämä. Kato. Ei kun jalkapallo lopputulos, miltä tuntuu? Niin. Ihan jees. Paitsi että mun mielestä se kyllä olisi voinut päättyä toisin, kun mä kattelin sitä matsia eilen. Oliko se maali se yksi siellä Englannille, joka olisi tullut? En mä en sitä tilannetta nähnyt. Mä olin silloin just tekemässä ruokaa. Okei, no niin, nyt loppuu putisjutus. Miksi? Hei, miksi? Täällä kysellään. Hei, jyrkiläiset, kysytään teiltä muutama juttu. Voitte sitten kysyä sitä Eerolta, Jimiltä, Kekiltä, Tonilta, Villeltä. Eero, muistatko vielä salonkeikan? Muistatko salonkeikan? Muistan. Okei, hyvä. Oliko siellä kivaa? Niin oliko siellä kivaa? Oli. Okei, hyvä. Okei, no, koska Chrisen seuraava levy tulee? Tämä tulee siis huomenna. Ja debyyttilevy, seuraava, ensimmäinen levy. Tuleeko Chrisen koskaan Saloon tai Perniöön? Hä? Tuutteko koskaan Saloon tai Perniöön? Perniöön me tullaan ehdottomasti. Perniöön tulevat, mahtavaa. Nyt se on nyt lähtee viimeinen kappale. Illan viimeinen, ei niinkään suovari, mutta jotain sinne suuntaan. Kyllä. Suuret kiitokset tästä päivästä. Kyllä, kiitoksia. Mahdollista. Nähdään huomenna ja nyt sitten Chrisen. Scream.